Viljamirikunnat on kiinnostava markkina myös suomalaisille yrityksille. Liiketoimintaympäristö on kansainvälinen ja suotuisa, ja kasvu on odotettavissa myös tulevina vuosina. Tämä vahvasti ja nopeasti kasvanut maa on tietenkin tunnettu öljy- ja kaasuvaroistaan, mutta se on myös alueellisesti merkittävä kaupan, talouden, rahoituksen, logistiikan ja myös turismin keskus. Täältä on hyvä tehdä kauppaa myös lähialueille. Maa haluaa monipuolistaa talouttaan ja kehittää sitä eteenpäin. Halutaan olla maailman kärkeä. Etsitään teknologioita, jotka vastaavat tulevaisuuden tarpeisiin, ja myös innovaatioita. Suomalaisilla yrityksillä on paljon tarjota tähän kysyntään. Erityisesti alueilla kuten ICT ja digitalisaatio, terveysteknologia muun muassa, kiertotalous, puhtaan energian ratkaisut ja koulutus.